Porikani TV-haastattelussa. Jaakko Jokinen, nyt pelipäivän edessä, mikä fiilis? No on kyllä hyvä fiilis, että on kyllä niin kuin tunnelma ollut katossa. Niin kuin on playerit menossa, niin kyllä on vähän erilaista peliä kuin runkoherässä, että on kyllä varsinkin Lappeenrannassa, niin siellä kyllä molemmat fanit piti kovaa möykkää. Toivottavasti tänään on sitten kanssa sama homma. Sulla on tosiaan nyt kaksi ensimmäistä liigapudotuspeliä takana. Mitenkä omasta mielestä on peli sujunut? No, kyllä se huomasi, että se oli niinku playeripeliä, että on se vähän eri homma, että siellä on kumminkin vähän vähemmän tilaa ja aikaa, niin pitää vähän sitten olla tarkempi sen kiekon kanssa, että kumminkin parempaan suuntaan, että nyt kun on ekat pelit jäljitetty alta pois, niin nyt voisi ruveta pelaamaan ihan tosissaan. Millä aseella Saipa kaatuu tänään? No fyysisiä ollaan, taklataan joka paikasta ja laitetaan kiekko sisään ainakin kerran useammin kuin Saipa. Ei muuta kuin tsemppiä iltaa. Kiitos. Ja Hurrikaani TV-haastattelussa Janne Kolehmainen. Nyt tiistai peli edessä ja voitot tällä hetkellä 2-0 Jypille. Mitkä fiilikset? No aika hyvä fiilis. Ei ollut iloinen meininki tuossa reeneissä. Ja jätkät on tyytyväisiä ja alkaa vähän levänneitäkin taas ton kovaa alun jälkeen tosta. Että hyvä fiilis lähtee hakemaan sitä kolmatta. Sulla pärähtää nyt tiistaina 30 täyteen. Olisiko samalla semmoisen juhlaottelun paikka sitten? No eikö se ole kolme voittoa ja 30, niin sehän on niinku siinä, että siinä on hyvä tavoite. Kuinka kuvailisit itse nyt tätä Saipa-sarjaa? Äärimmäisen tasaisia pelejä ollut kuitenkin. No on jo, että on aika sitä mitä odotettiinkin, että kovaa ryminää ja kovaa vauhtia ollut koko ajan. Ja tilasta joutuu kamppailemaan koko jatkuvalla syötöllä siellä, että ei se, tuskin se siitä mihinkään muuttuukaan, että kovenee vaan. Joo, ei muuta kuin tsemppiä peleihin. Yes. Jatsi!